Moisen viikonlopussa tässä Robin ja Kasmir. Hieno biisi, millainen sut uudestaan. Tää on yksi hienompia biisejä, mitä on ilmestynyt vuonna 2015. Seuraavaismusiikkia tuossa Jenni Vartiaiselta, selvästi päihtynyt, mutta sitä ennen tulee semmonen biisi, joka vie sut vahvasti kesään. Nimittäin Atariksen The Birds of Summer. Seuraavaksi Loisella nämä hitit. Ja näin Rantukolle 4 virhepistettä ensimmäisenä.